Oh my god, big fucking pull. I mean blanket, I die. Double blanket. Healing. Nice, More thank you. XP for us. Oh! Did it! Yeah, I was silenced. Don't line this now, I have big feeling if you don't line this. Heal! Top everything. Yeah, it was prayer of healing. With inner fire. I'm silenced again. Can you... Oh, yeah, you Tantra, die. Yeah. Okay. Can I heal for fuck's Yeah, sake? I am. My mana's gone. Yeah, I can heal 5 more sec. Good. Topless. Yeah, I give 3 new for 3 day before I die. This XP though. This was a huge XP pack. The knife in the back is fucking twisting. It's the fucking... It's the slow knife that fucking hurts. Guys, I'm gonna actually get beach manga bang now. This is fucking hot. Just disarm the mines. Okay, I'm on it. Jere, you know you could... Jere, for fucking fuck! Wait, Jere! Cancel it! Cancel it! Okay guys, the mine is disarmed. Yeah. Mitä? Luin Discordiin. Toi on paha. Onks Lokel CR? Nice. Sä lautat. Älkää rössatko siihen. Ai toi on niinku AOE, mä luulen että... Ai vittu klippikontsaa. Mä luulen että toi on kone. Okei. Mikä se rebirti? Revamut. Mies nyt Jidi seisoo sinne eteen. No mä haluan tän vitun nekin täältä, se ei tarvitse. Mene nyt seisoo sinne eteen. Jidi. Mä oon tässä. Vittu Jidi. Mitä? Hei, miksi mä kuolen, Kride? No kun sä et seissu siinä edessä. Mä seisoin siinä! No et seissu. Mä olin reportoimassa tota lokkiin. Vittu Jidi, me nyt vipettiin sun Mä olin takia. eihän me mun takia. No vipettiin kun sä et seissu siinä No edessä. voi tos joku muukin seistää. No ei voi kuvaa range. No vittu, mikä toi lokki on? No mä en sanonut sille. Ai saa pojille finski gruppi klippikontsaa. Vittu. Älä ota tästä.